Ainakin mun pappa on jo aika vanha. Laskin ite, että kun mä elän vielä 93 vuotta, niin sitten on 100-vuotias. Ihmisten elinjään odote kasvaa koko ajan ja samaan aikaan lääketiede menee eteenpäin. Tietoa terveydestä on nykypäivänä saatavilla enemmän kuin koskaan ja monet uudet keksinnöt tulevat helpottamaan hoitotyön arkea. Oma kunto on pysynyt hyvänä ja se mahdollistaa tilan hoitamisen edelleen. Sekin on auttanut, kun nykyään on lääkkeitä lähes joka vaivaan. Tietenkin hienoa on myös se, että suvussa on jälkikasvua. Siitäkin saa sitä elinvoimaa.